Se on morjens. Tällä kertaa me ollaan sorvin ääressä. Mulla tästä syöttöpöydästä on jo 2 kertaa tää ruuvi mennyt rikki. Ei liiku mihinkään. Ja mä tilasin tällaisen koneruuvin, akmeruuvin, mikä tää on, Kiinasta. Mä laitan linkin tuohon alapuolelle. Vaihdetaan toi tavallinen M6 tuollaan peruskiertanko, niin tähän ihan koneruuviin, niin tällä se pitäisi alkaa kestämään tuota ruuvailua. Mut sitä ennen, niin mä haluaisin katsoa, mä oon saanut paketin postia. Tää tuli tuolta Härriltä. Suurkiitos hänelle. Täällä pitäisi olla jonkunnäköisiä sorvin osia. Otetaan tuosta vähän puukkoa ja katsotaan, mitä täällä löytyy. Täällä löytyy Hiltin laatikko. Täältä löytyy rälläkä lamellilaikkoja sekä katkaisulaikkoja. Oikein hyvä. Ja sitten löytyy poranteria popniiteille. Mitäs täällä on? Jotain kiinalaisia kirjoituksia. Nämä ilmeisesti katkopulkon teriä. Lisää poppariteriä. 3,3-millisiä poppariteriä. Ja täältä sitten löytyy Motonetin kassillinen. Sorvin juotettuja kovalpala teriä. Tosi jeba. Eli Härrille vielä iso kiitos. Me ehkä joudutaan pikkasen muokkaamaan tuota sorvin syöttöpöytää, että se huolii nämä terät. Tai sitten vaihdetaan vähän isompaan sorviin jossain kohtaa. Mutta nämä tuli tosiaan tarpeeseen. Kiitoksia siitä. Thank you.
Niin, nyt meillä olisi taas sorvissa uusi ruuvi ja kelkka liikkuu niin kuin kuuluukin. Ja nyt se on pikkasen nopeampikin liikkeessä, kun tuo edellinen oli sen verran tiheä kierre, että se oli pikkasen turha hankala käyttää. Tähän nykyiseen teränpitimeen just meni noin uudet terät, mutta ne ei välttämättä ihan, niin se ei ole enää säätövaraa, että mä saisin sen ihan tuohon kappaleen keskelle. Mä ehkä joudun tähän vaihtamaan, joko tehdä uuden tai sitten testata, että onnistuisiko tällainen pikaistukan vaihtaminen. Tää on tommosen minisorvin istukka ja siihen käy nää tällaiset minisorvin terät, mitkä on paljon pienempiä. Niin jossain kohtaa varmaan tulee tää istutettua tuohon teränpitimen paikalle. Mut tähän ei ainakaan sitten mahu noin isot terät ollenkaan. Mutta tää jää nyt vielä nähtäväksi, mitenkä tän kanssa edetään. Me jatketaan ton traktoriprojektin kanssa, kun koitetaan saada siitä piakkoin videoa julkaistua. Mutta mukava kun jaksoit katella ja kiitoksia vielä Harrylle noista sorvinteristä ja rälläkän laikoista. Ja pysykähän terveenä, me nähdään taas viikon päästä. Se on moro!